Okay, so this week's exercises are actually in Finnish, so I'll switch to Finnish now. Eli siis, ja jos joku ihmettelee, miksi mä aloitin englanniksi, niin tässä oli muuta yleisöä luokassa, heitä ohjeistin asian kanssa. Eli 9. harjoitukset tällä kertaa testausstrategiasta. Katselin sen verran aikataulua uudestaan, että mähän valehtelin viime viikolla. Meillä on ensi viikolla harjoitukset, koska se korvaava luento ei ole samaan aikaan, vaan se on 2 tuntia aikaisemmin. No ei se mitään. Pidetään setti. Ensi viikon luentoja ei välttämättä muutenkaan nauhoiteta, vaikka se olisinkin minä, joka sen vierailu kalvosetin esittää, niin siinä on copyright-seikkoja, jonka takia sitä ei välttämättä pystytä sitä esitystä tallentamaan. Selvittelen sitä asiaa parasta aikaa. Joka tapauksessa tällä viikolla testausstrategia, ensi viikolla vielä testauksen raportoinnista pari tehtävää ja viimeisellä viikolla ei sitten varsinaisesti enää harjoituksia ole, koska olen itse toisaalla tämän tiistain ja keskiviikon. Ja tosiaan lukuvuoden loppuun asti, deadlineen asti, harjoitustyöohjausta saa sähköpostitse vastaanottotunneilla tiistaisin 10-11, jotka pidän siihen deadline-viikkoon asti, vaikka periaatteessa niitä ei tarvitse enää, että on niin kuin lukuvuoden tai lukukauden päätettyä pitää. Ilmoittakaa tosin etukäteen, että olette tulossa. En välttämättä ole paikalla tai saatan olla jossakin kokouskeikalla Helsingissä, jos ei etukäteen ole ilmoitettu. Eli joka tapauksessa tämän viikon tehtävissä hallinnon asiakirjat, testauksen strategia ja testauspolitiikka tai yleislinjaukset, test policy itse asiassa voi kääntyä kummaksi tahansa. Ensimmäinen tehtävä tällä kertaa se, mitä menee taas harjoitustyöhön. Eli esimerkki dokumenteissa oli se sitten Pruju standardi, niitä arkistoja, mitä käytiin aikaisemmin läpi. Siellä on erilaisia testausstrategioita, erilaisia testauksen linjauksia, testauspolitiikkadokumentteja. Katsokaa niitä esimerkkejä ja määritelkää itse omalle yritykselle tai organisaatiolle, tällaiselle alle 15 hengen, ei erityisen agilelle porukalle, testausstrategia. Mitä siihen pitäisi laittaa? Minkälaisia asioita siihen kuuluu? Ajatelkaa sitä siitä lähtökohdasta, että teidän pitää pystyä asiakkaalle esittelemään se, että mitä on tehty, paljon se maksaa, niin päin pois. Jos tehtäisiin ihan omalla tiimillä agilesti jotain peliä muuta, niin tokihan siihen tulisi jotain, tai se olisi paljon, sanotaanko, vapaamuotoisempi. Mutta lähtekää sillä ajatuksella, että teette asiakastyötä. No, toisessa tehtävässä mennään sitten agilempaan suuntaan, eli noi on hirvittävän formaaleja monet noista dokumenttipohjista. Eli kun ensin määrittelette itsellenne semmoisen yleislinjauksen, joka olisi suunnilleen järkevä, niin miettikää, minkälainen tai mitkä osat siitä olisi hyödyllisiä, esimerkiksi vaikka omalla tiimillä, jollain Scrumilla tai muulla tehtävän tuotekehitykseen. Sen lisäksi miettikää sitä, että nimenomaan testauksen kannalta, mitkä on sellaisia asioita, jotka huolimatta siitä, että nämä on hirvittävän monimutkaisia ja tarkkoja ja detailirikkaita nämä erilaiset esimerkit. Mitä niihin oikeasti pitäisi laittaa, jos ollaan tekemässä jotain, vaikkapa peliä tai jotain verkkopalvelua tai muuta sellaista. Mitkä asiat on sellaisia, joita näissä testausstrategioissa ei oikeastaan mainita kunnolla huolimatta siitä, että mitä niihin määritellään. Minkälaisia mittareita siihen pitäisi laittaa lisäksi tai mitä juttuja laittaa. Muita huomioita semmoisena ohjeena, että miettikää sitä siitä kannalta, että mitkä on myös asioita, joita joku UML-suunnittelu, tämmöinen UML menevät määritelmät ei kunnolla kata. Ja niin kuin aina, otetaan tähän 1,5 tuntia aikaa tehdä jotain, sen jälkeen katsotaan,
porukalla jotain pointtereita näihin tehtäviin ratkaisuihin, vastaille vielä kysymyksiin, mutta sellaista. Jees, no suurin osa lähti karkuun, kun rupesin nauhoittaa tätä esitystä, ei se mitään. Aloitetaan, jatketaan tästä ja palataan takaisin linjoille puolen tunnin kuluttua. Selvä. Elikäs jotain huomioita noihin tehtäviin liittyen. Tosiaan niissä oli aika paljon sellaisia lisäkysymyksiä, huomioita vastaavia. Ja tosiaan, kuten tuossa alustuksessa jo mainittiin, niin onhan niissä yleisesti se ongelma, että jos tehdään pienellä porukalla juttuja, niin ei välttämättä kannata kuluttaa hirveästi aikaa siihen, että tehdään kauhean monimutkaiset ja kattavat dokkarit sitä varten. Niiden päivittämiseen ei sitten ole aikaa ja se lopetetaan. Se on itse asiassa yksi tavallisimmista virheistä, mitä näiden dokumenttien kanssa tai dokumentointityön kanssa tehdään. Homma pistetään kerralla kuntoon. Ei ajatella sitä, että jonkun pitäisi päivittää niitä ja sitten taas unohtaa. Okei, no mitä tuommoiseen strategiaan nyt kannattaa ainakin laittaa ylös, jos tehdään niin kuin alle 15 hengen tiimille? Semmoinen setti, millä pitäisi pystyä myös asiakkaalle näyttämään, mitä on tehty. Mä nyt tuohon keräsin pari juttua, mitkä mun mielestä on niin kuin keskeisiä niistä strategioista. Eli ylipäänsä ihan ensimmäiseksi se, että kuka päättää virheistä ja muutoksista yhtään mihinkään. Kuka on se koko homma esimies, kuka on se, joka johtaa sitä showta, jolla on riittävästi valtaa vaikkapa päättää, että ei tätä nytten tätä tuotetta kannata julkaista, kun tämä on ihan hirveätä saissee tai vaihtoehtoisesti, että tämä on nyt liian epävakaa, ei tätä voi vielä ruveta edes kokeilemaan. Mitä metriikoita pitää kerätä, mitä pitää seurata, erityisesti asiakasta varten, eli käytännössä lyhyesti listataan se, että mitä meidän pitää tietää sen projektin etenemisestä. Vastaavasti sitten taas sen alakohtana, mitä näytetään asiakkaalle, mitä näytetään ulospäin, mitä ei saa näyttää ulospäin. Eli kun kerätään dataa omaan sisäiseen käyttöön tai meillä on omia sisäisiä työversioita tai placeholder-tavaraa tai jotain muita assetteja, niin mitä näytetään asiakkaalle, mitä kerrotaan asiakkaalle, mikä on sellainen metriikka, minkä ne saa tietää, tai sitten ulospäin sanotaan nyt vaikka, niin kuin mistä saa puhua ruokalassa toisen firman ihmisille, mistä saa puhua vaikkapa journalistille tai jollekin niin kuin toiselle alan ihmiselle jossain konfassa tai niin kuin kertoo lehtihaastattelussa. Tällaisia asioita. Eli vähän niin kuin salassapitotiedot, mikä on niin kuin linja sen kanssa. Mistä löytyy vaatimukset, jotka pitää täyttää ja kuka päättää niiden muutoksista nimenomaan niin kuin testitapauksien suunnittelua silmällä pitäen. Ja sitten tietysti mistä löytyy kaikki assetit, missä on repositorit, missä on testaussuunnitelmat, muut dokumentit, lisätiedot. Ne voi olla merkattu vain silleen, että jokaiselle projektille tehdään oma tietokanta, jokaiselle projektille tehdään oma kansioverkkoasemalle. Ihan mitä nyt haluaa keksiäkään, mutta ylipäänsä joku, mistä ne kaikki sitten löytyy. Ja lopuksi, miten kaikki tehty tallennetaan, kuka missä niitä säilytetään. Eli kun se projekti päättyy, minne ne jemmataan, kuka ne jemmaa, mistä ne löytyy siinä tapauksessa, jos keksitään, että aha, mehän muuten ollaan tämmöinen juttu jo kerran tehty, kaivetaan se esiin ja katsotaan, voisiko sitä hyödyntää uudemman kerran. Eli siis oikeastaan lyhyesti muutoksista päättäminen, datan keräämisestä päättäminen, vaatimukset, minkälainen ympäristö rakennetaan, missä kaikki on, mistä löytyy informaatiota ja miten kaikki
lopulta tallennetaan. Lähinnä sitä varten, että sitten kun 3 vuotta myöhemmin ruvetaan etsimään vaikka jotain 3D-mallia tai jotain muuta vastaavaa, tai vaihtoehtoisesti etsitään jotain niin kuin tietokannan pyörittelymoduulia, niin ne sitten löytyy sieltä. Tai jos pitää selvittää jälkikäteen, miten joku rajapinta toimi, niin on tiedossa, missä se ylipäänsä on, se alkuperäinen dokumentaatio. Toiseen tehtävään, jos me tehdään sisäistä hommaa, meidän ei tietysti tarvitse määritellä niin tarkkaa asioita. Voidaan elää enempi sillä ajatuksella, että kun Scrumissa ajatus on muutenkin tavata päivittäin tai tehdä silleensä aika joustavasti hommia, niin meillä on myös enempi sitä sisäistä tiedonvaihtoa. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö asioista pitäisi päättää. Se on vaan lähinnä ajatus siitä, että tuommoinen oma sisäiseen käyttöön tuleva juttu ei tietysti tarvitse olla niin jämäkkä, jos ei ole asiakasta, jolle pitää asioita näyttää. Mutta se, mitä tässä kuitenkin haettiin, oli se, että UML ja mun ylipäänsä tämmöiset dokumentit ei ota kantaa tai kovinkaan paljon tämmöisiin niin kuin business-aspekteihin tai luoviin aspekteihin näissä dokumenteissa. Esimerkiksi vaikka, miten testaus toteutetaan käyttäjillä, mitä niistä mitataan, kuka hoitaa mittaukset, miten asiakkaalle esimerkiksi vaikka oli tarkoitus todentaa, että testikäyttäjät pitää siitä tuotteesta, tällaisia asioita. Käyttöliittymäkuvaukset, jos asiakas on speksannut jotain teemaa, värimallia, muuta kivaa, ne pitää varmaan myös määritellä, mistä ne löytyy. Esimerkiksi jossain UML2 ei oteta minkäänlaista kantaa siihen, miten joku käytettävyys, hauskuus, mielekkyys, helppokäyttöisyys, tällainen toteutuu. Ne käytännössä tulee jonnekin use case liitteisiin tai sellaisiin. Ylipäänsä luovan datan määrääminen. Kuka approvaa esimerkiksi sen, että joku 3D-malli tai animaatio on tuotantoversioon sopivaa, miten se testataan, miten se todennetaan ja tietysti sitten se, että kuka vahtii sitä, että mitkä assetit menee minne. Ja sitten tietysti viimeisenä se, että jos pitää lisensoida jotain juttua, musiikkia, grafiikkaa ja muuta sellaista, tai jos tehdään asiakkaalle tuotetta, niin kuin tässä tehtävä 2. keississä oli, niin kuka varmistaa sen, että sillä asiakkaalla on oikeasti oikeudet siihen materiaaliin, mitä ne haluaa tunkea, tai kenelle jää IPR siitä tuotteesta, jos siinä on käytetty jotain tuotemerkkiä, joka on vielä kaiken hyvän lisäksi 3. osapuolen juttu. Esimerkki, ihan siis niin kuin tyhjästä riuhtastuna esimerkkinä vaikka sellainen, että lappeenrantalainen kommandiittiyhtiö tekee porvoolaiselle mainosfirmalle peliä, jossa niin kuin paiskotaan menemään jotain helsinkiläisen yhtiön tuotteita tai muuta sellaista, kun se on valmis, kuka omistaa IPR siihen. No se ei tietysti ehkä ole niinkään sitä strategiaa itsensä, mutta niistä asseteista, esimerkiksi se, että mitä voi jättää itsellensä ja mitkä on kenenkin omaisuutta ja miten ne lajitellaan ja kaikkea tällaista muuta. Lähinnä tuo luovuus, käytettävyys, tällaiset jutut, jos mennään tuommoiseen niin kuin no 2. keissin tyylisiin projekteihin. All right, tuossa jotain ideoita, mitään kysyttävää nauholle. Hyvä juttu, laitetaan nauha pois ja täältä tällä kertaa. Thank you.